vaikka olemmekin tekemässä vlogisarjaa hankalista tunteista ja miten niiden kanssa pääsemme sovintoon, niin en voi lopettaa tätä sarjaa puhumatta vähän hyvistä ja voimaannuttavista tunteista. Sillä neurotieteilijät on havainneet sen, että tyytyväiset ja iloiset, onnelliset ihmiset, he on terveempiä ja kaikella tavalla voivat paremmin. Ja Jumala, joka on ihmiselämän lainalaisuudet luonut, niin kyllä Raamatussa Jumala kehottaa tavan takaa meitä iloitsemaan, kiittämään ja riemuitsemaan. Ja mä rupesin oikein Raamatusta tutkimaan Raamatun sanakirjan kanssa, että mitä täällä puhutaan iloitsemisesta. Ja otanpas nyt alkuun tässä Mooseksen kirjasta, 5. Mooseksen kirjasta kohtia, joissa meitä kehotetaan ihan arkisista asioista iloitsemaan. Iloitse näin Herran sinun Jumalasi edessä kaikesta, mitä kätesi on hankkinut. Eli mitä me on työllämme hankittu, siitä me saadaan iloita. Tai syö siellä Herran sinun Jumalasi edessä ja iloitse sinä ja perheesi. Eli ateriayhteys, ruuasta iloitseminen ystävien ja läheisten kanssa. Tai iloitse kaikesta hyvästä, mitä Herra sinun Jumalasi on antanut sinulle ja sinun perheellesi. Siis ilo on luvallista. Ilo on luvallista kaikesta hyvästä, mitä me ollaan saatu. Mielenkiintoista, että monissa maissa tehdyissä tutkimuksissa, jossa tutkitaan ihmisten elämään tyytyväisyyttä, niin siellä tulee näiksi tärkeimmiksi asioiksi ihan samanlaiset asiat, mitä täällä Raamatussakin on nostettu, semmoisiksi elämän peruspilareiksi. Siellä todetaan, että elämäänsä tyytyväisimpiä ovat ihmiset, joilla on hyvät suhteet perheensä kanssa tai läheisten ystävien kanssa. Sellaiset ihmiset, jotka kokee kuuluvansa johonkin yhteisöön, jolla on terveelliset elämäntavat, jotka on anteliaita. Ja sitten mainitaan myöskin uskonnollisuus yhtenä elämän tyytyväisyyttä tuottavana tekijänä. No, mulla on mielessä myöskin toinen tutkimus, jossa tutkittiin ihmisiä, jotka on auttavaisia, anteliaita ja vieraanvaraisia. Ja todettiin, että aina tällaisten tekojen yhteyksissä niin aivoissa erittyy mielihyvähormonia, eli dopamiinia. Ja sitten se vaikuttaa myös sitä, että no tätä pitää saada lisää. Ja tämmöiset ihmiset toteuttaa sitten jatkuvasti näitä epäitsekkäitä tekoja. No ei näitä nyt olisi tarvinnut edes tieteellisesti tutkia, kun nämä samat asiat on jo Raamatussa. Täällä on esimerkiksi Luukkaan evankeliumissa sanotaan, että antakaa, niin teille annetaan. Ja sitten on paljon kehotuksia esimerkiksi vieraanvaraisuuteen, auttamiseen ja anteliaisuuteen. Et näin on Jumala käskenyt ja antanut elämänohjeet ja siinä niin kuin sivutuotteena sit, tai palkintona tulee nämä hyvät tunteet. No, tunteita me ei voida käskeä. Mutta me voidaan vaikuttaa tunteisiimme. Meidän aivot on siitä kummallinen kapistus, että esimerkiksi silloin kun me hymyillään, niin mielihyvä hormonia erittyy. Eli niin kuin aivot ajattelee, että nyt jotain hyvää tapahtuu. Ja me voidaan jopa huijata meidän aivojamme tekohymyllä. Ei ne aivot ymmärrä, että mitään erityistä ei ole tapahtunut. No, tällä tavalla me voidaan vaikuttaa tunteisimme, koska sen niin kuin hormonitoiminnan seurauksena on sitten näitä myönteisiä tunteita. Ja ihan sama on myöskin ajatusten kanssa ja ajatusten voima.
Että mehän voidaan valita ajatuksia. Ja sen takia varmaan Paavalikin kehottelee täällä Filippiläiskirjassa, kun hän sanoi, että ajatelkaa kaikkea, mikä on totta, mikä kunnioitettavaa, mikä oikeaa, mikä puhdasta, rakastettavaa ja kaunista, mikä vain on hyvää ja ansaitsee kiitoksen. Ja näiden hyvien ja hyvään kohdistuvien ajatusten seurauksena tulee hyviä tunteita. Kun me fokusoidaan tavallaan hyviin asioihin, niin tilaa sit kielteisen katselemiselle jää vähemmän. Raamatussa toistuu tosi usein sanonta, olkaa kiitolliset. Ja siinä on kanssa se sama ajatus, että meidän huomio kiinnittyy semmoisiin asioihin, joista me voidaan kiittää. No, tämä kiitokseen kehottaminen huipentuu sitten tämmöiseen tessalonikkalaiskirjeen kehotukseen, että kiittäkää joka tilassa. Se on Jumalan tahto. No, mutta kuinka voi kiittää joka tilassa? Jos me vähän tarkemmin tätä luetaan, niin me huomataan, että kiitoksen ja ylistyksen perimmäinen syy on Jumalassa, hänen armossaan, hänen rakkaudessaan, siinä, että hän ainokaisen poikansa lähetti meidän syntiemme sovitukseksi. Ja sen takia me voidaan olla Jumalan lapsia. No, siinä on syytä kiitokseen. Mun korvissani soi yhden tuttavan lause, kun hän sanoi, että kun elämän kaikkien vaikeuksien keskellä, menetysten ja sairauksien keskellä, muistan, että olen Jumalan lapsi. Niin se täyttää minun sydämeni ilolla. Ja se on syy, että jaksan. No, siinä se on. Siinä on se perimmäinen syy, mikä auttaa meitä jaksamaan. Kiitollisuus. Kiitollisuus kaikesta siitä, mitä Jumala on meille tehnyt ja meille antanut. Mistäs sinä kiität tänään?